Moi kaikki Lypsytuben katselijat. Tänään meillä on niin sanotusti herkkupäivä, koska mennään tänään syömään. Mennään rehellisesti syömään pikaruokaa ja paljon. Ja jos me puhutaan niin kuin safkaamisesta ja me puhutaan samaan aikaan YouTubesta, niin mulla ainakin ensimmäisenä tulee mieleen Jaakko Parkkali. Jaakko Parkkali on semmoinen herkkusuu, että hän järjestää jos minkälaisia erilaisia ohjelmia syömisen ympärille. Ja mä oon Jaakolle itse asiassa yhden lounaan perässä ja mä oon pyytänyt Jaakon tänään mun messiin. Mä en tiedä, pitäisikö mun teille paljasta. En mä paljasta teillekään vielä, mihin me ollaan menossa. Mutta katsotaan, kuinka nopea Jaakko keksii, mihin me ollaan menossa. Jaakko pitäisi tulla tähän ihan kohta puoliin. Kato, kuinka tuot tulee. Ei oo totta. Pitkästä aikaa. Kiva nähdä. Kiva nähdä. Hei. Äijä. Sinä olet freshiltä. No kuten äijäkin. Mä lupasin viedä sut pitkälle lounaalle, mutta tässä on yksi pieni koukku. No. Nimittäin tää on kaupallinen yhteistyö. Mä en kerro vielä kenen kanssa. Mut jos mä sanon sulle, että mä vien sut, mä oon sulle yhden lounaan perässä. Joo. Pitkä lounas Suomen suurimmassa pikaruokaketjussa. Mihin mä oon viemässä? No varmaan Mäkkiin tohon tien toiseen. En. No mun lapsuuden suosikki Pizza Raksi, legende. Ei oo sekään. Vielä on yksi arvaus. No Pökö King, kulman takaa. Ei. Mä olen itse asiassa vähän lähempänä. R:lle, okei. Okay. Suomen suurin pika, okei. Okay. Joo. Ootsä koskaan syönyt R:llä mitään? Nakki piilasi joskus aikoina. Tai okay. Sämpylöit silloin tälle. Totuus on se, että R:llä on todella pitkä lista nykyään grillisafkoja ja me mennään vetää tänään koko menu naamaan. Okei, okay, no onks mennään. Nälkä? Mennään naamari, tortilla naamari. Let's go. Hola. Morjesta, morjesta. Tässä on Jaakko Parkkali, hyvä ystäväni. Täällä on R:n Pasi. Moi. Kiva nähdä. Mitä jät? No hyvä näyttää, hyvän näköisiä nakkeja. Onks nälkä? Oh, ihan törkyisen nälkä. Ja tilanne on siis semmonen, me tultiin nyt Pasi syömään koko grillimenu. Koko grillimenu. Niin Jaakon kanssa. Mä haluaisin ehkä ensimmäiseksi tietää, että niinku, mitä kaikkea grillimenu pitää sisällä. Et paljonko meillä on tänään niinku puputettavaa? No, tietenkin meillä on eka R:n ehkä jo klassikko, eli hodari, ja siihen on kolme erilaista makkaraa. Eli on pekonimakkara, krakovan makkara ja sitten ihan perus grillimakkara. Sitten mennään vähän Meksikoon ja meillä on tuossa takiitto, eli siinä on kaksi tuollaista erilaista takiittoa. Siinä on tulinen kanatakiitto ja sitten tulinen juustotakiitto. Sitten on pari eri pizzaa ja sitten on meidän tuorein tulokas on tuossa tuommoinen slideri, eli tuommoinen vähän amerikkalaistyyppinen sämpylä, missä on sitten toisessa on sisällä vähän kanafilettä ja toisessa on sitten vähän parempaa palvikinkkoa. Mahtuuko? Mahtuu. Tässä on paljon elementtejä, tiedätkö, mitkä on meille jo entuudestaan tuttuja. Me ollaan oltu mennä sun kanssa Chicagossa. Me ollaan ainakin syöty slidereita. Me ollaan ainakin syöty Chicagosta ja pizzaa. Me ollaan ainakin lätkämatseissa syöty hodareita. Kyllä, oluen kerran kyllä katsomus. Joo. Ja nyt me päästään maistelemaan näitä. Mun on muuten pakko sanoa heti semmonen homma, että kun puhutaan pikaruoasta, niin siis tää on niin kuin aitoa ja oikeaa pikaruokaa. Että sä teet tilauksen ja sä saat sen lapaan heti. Lämpimänä. Niin. Se huomaa jo. Tuossa tuli sekaa pizzaa. Ui! Me kerätäänkö nämä kaikki? Otetaan kaikki. Kerralla. Ja mennään sitten maistelemaan ja syömään. Tää on jotenkin silleen, kun mä en ole R:llä käynyt siis niinku vuosi. Mulla ei ole niinku lähellä R-kioskiin. Mä oon vuosi käynyt R-kioskiin. Mutta siis niinku, tää on lähtenyt ihan käsistä niinku next level. Mitä tää on niinku nykyään. Tää on näin paljon niinku lämmintä safkaa. Otetaan kaksi erilaista. Mulle käy tommonen ihan normimakkara. Normimakkara? Onks toi niinku tulinen toi? Tää tummen mikä on tossa taustalla. Se on krakovan makkara, et se ei oo tulinen, mutta toi pekonimakkara on ehdottomasti meidän suositu. No semmonen. Mä en pysty pekoni. Mä otan normi. Mä otan se. Joo. Mä oon semmonen mies, että mä elän pekonilla. Niin, otetaan yksi tavallinen ja mä voin ottaa pekonin. Mut tiiätsä, mä en tajuu siis pekonin haippia, että kun jengi käärii pekoniin, niin joko, mä en niinku ymmärrä, koska mun mielestä toihan on valmiiksi on rasvanen toi makkara. Niin. Ja pekoni vie siihen. Sit sä oot niinku rasvafani. Niin. Mut sit taas, jos sä mietit, että pekonihan on niinku, siit tehdään nykyään niinku olutta. Jopa ymmärtääkseni tehdään miehille ja naisille hajuvettä, mikä tuoksuu pekonilta. Mut sehän, sehän on vähän savune. Niin. Sehän on semmonen, että kyllä mä ymmärrän sen. Okei, tää on jättä. Se oli Krakova. Krakova. Hei, tiedätkö, mä otan kyllä itse asiassa sittenkin. Mä haluun tuon pekoninakin, nyt kun siitä puhuttiin, kun jaa jotenkin niin hyvän myyntipuolella, koska mä haluun nyt maistaa, miltä se pekonin. Kato, mä en nykyään hampurilaisessa, vaikka mä en ota pekonia. Mä voin aamupalaa syödä, mä otan ton nakin, niin mä haluan testata. Tässä on sun. No mä otan nyt sit ton. Joo. Okei, me vaihdetaan tuolla. Joo. Mä tein molemmille omat setit tohon, nyt saatte molempia slidereita, molempia takiittoja, molemmat ihan omat. Ja ettei jää nälkä. Mä oon tottunut syömään pienten lasten kanssa, niin mä otan Jaakko meille vähän paperia tästä. Joo. Nyt sun pitäis vielä... Isä ja poika lounalla, tukat sliipalla. Hei, mä laitan tähän nyt sulle. Noin. Kiitos. Ja sit tässä oli vielä sulle nää sliderit. Joo. Hei Pasi,
Normaalisti aina täältä otetaan safkat mukaan ja vedetään takeawayina. Mutta mä luulen, että jos me mennään tuohon kadulle, niin tiedät sä lokit ja muut ihmiset tulee varastaa meidät nämä safkat, niin voidaanko me jäädä... Ja syö meidät elävät, joo. Niin voidaanko me jäädä sisään syömään? Joo, ja itse asiassa mausteetkin löytyy, tuolta saatte itse maustaa ne vielä, niin menkää ihmeessä ne maustetöiden ääreen syömään. Okay. Bon appetit! Kiitos! Ai jäähallin tuttu, sipulimurska, sinappi, ketsuppi, kaikki. Kaikki varmaan huomasivat, että tuossa tuli pieni klaffi, nimittäin herrasmiehet ottaa takit ja lakit pois, kun ruvetaan puputtamaan. Suomen suurin pikaruokaketju. Me saatiin alle 5 minuuttia. Siis sylillinen ruokaa. Se on mun mielestä jo niinku aika hyvä statementti. On, siis noin tuli älyttömän nopea. Toi on ihan kuin niinku ruuhka-aikaa jossain, tiedätkö, niin. Niinku Jenkeissä. Niin. Että sä oikeesti, sä eit hetken notkua, se on siinä. Mä oon kutsunut sut vieraaksi, niin sä saat päättää, millä me lähdetään liikenteessä. Tää pekoninakki. Noniin. Pekoninakki hotdogki. Mä lähdin täällä mukaan. Laitaks sä mitään sekaa? Laita. Sipulirouhe. Se menee ainakin pohjille, kuten mä rehellisesti en hyvin harvoin laitan hodariin mitään majoneesia, mutta kun tilanne on nyt semmonen, että tässä oli mahdollisuus tämmöiseen, niin mä porsastelin. Haluutsä? Laita vaan. Nyt on niinku pekoni, sipulirouhe, valkosipuli, majoneesi. Tämän jälkeen ei enää tänään lähteä mihinkään treffeille. Ei todellakaan. Ui. Kurkkureliissi. Mikä reliis? Niin se on tommoset niinku vähän jäykempää. Mä oon syntynyt 70-luvulla, niin kurkkureliissi on nimike kurkkusalaatille. Aivan. Okei. Okay. Okei, okay, ensimmäinen. Anna mennä vaan. On hyvä. Mä en löytänyt vielä sitä pekonia. Mä vaan tiedän, että tää on hyvää. Tiedätkö muuten mitä? No. Mä mietin, että meidän pitäisi saada juotavaa jostain. Ostaa kaljaa. Mä otan tämmösen puolen litran appelsiinin lonkeron tähän kylkeen. Mitä haluat? Pasi, onko ok, jos otetaan limonaadit? Joo, kakkosel kylkeen ruoan ostajalle kaikki limut ja vedet. Mitä sä haluat? Mä otan normikokiksi. Thanks. Normikoki, vanha kunno. En mä kato mitään tommosia sokerittomia litkuja vedä. Oo, siis tää sämpylä on hyvä. Hei, kiva nähdä pitkästä aikaa. Kiva olla napostele. Kiva olla ehdottomasti. Mitä kuuluu? Miten mä oon kattonut äijältä semmosia videoita, missä sä oot sun naapurin semmosen vanhemman herrasmiehen kanssa. Jose. Käytte joo. Kokeilemassa ja testaamassa kaikki eri juttuja. Siis mieletön konsepti. Onks jengi, nuoriso rakastaa? Siis jengi rakastaa täysin. Me oltiin siis kaikkia lähti siitä, että mä lähdin mun 70-vuotiaan naapurissa. Se oli ikinä semmonen mäkkäris. Ikinä semmonen Big Mac. Ja tunnet sä ihmistä, joka ei olisi koskaan ikinä syönyt Big Macia. Eihän semmoista niinku tavallaan ole olemassa maailmassa. Joo, mä vein Josen syömään Big Macia, sit sen jälkeen mä vein viemään sitä eka eri niinku raploihin syömään, eka kertaa syömään siipiä. Et se on kato mettien mies, se on vaan syönyt niinku poron lihaa. Sitten me lähdetään seuraavaksi Pukeen, sen kanssa 3 päivää dokaamaan. Siis puhengin roolaa. Joo, ja sit nyt me oltiin laivalla. No siellä se oli ollut. Joo, siellä, ei se ole sielläkään ollut. Okei. Okay. Joo, sinne me lähdetään eka kertaa, Jose on ihan kansan suosikki. Et me oltiin Josen kanssa esimerkiksi laivalla. Nuoriso ottaa, jos me oltiin opiskelijan ristelyyn, jengi ottaa Josen kanssa kuvia. Jose on niinku kansan tähti. Mikä miksi Josella tuuri? No mun skidit on alkanut katsoa YouTube-videoita. Ja tilanne on sellainen, että sä oot ihan tähti. Onko oikein? Siis mä en muista, milloin mä olisin saanut niin kuin respektiä mun lapsilta niin paljon, kun mä kerroin, että mä muuten tunnen Jaakko Parkkali. Ne oli silleen, että et tunne. Mä sanoin, että isi on ollut Jaakko Parkkalin kanssa Chicagossa. Et oo ollut. Mä näytin kuvia. No piti aika tiukasti valita kyllä, että mä otin alkureissulta kuvia. Joo. Sitten mennään. Oot sä varma? Antautukaa! Mut tilanne oli semmonen, että ne oli silleen, että tää on ihan mahtavaa. Että niinku, et sä tunnet Jaakko Parkkalin. Ja mä olin silleen, että no hemmetti soikko, että seuraava kaupallinen yhteistyö, mikä tulee, niin mun on pakko oikeasti kutsua äijä. Siis ihan vaan sitä varten, että mä voin sanoa muksulle, että tätä isi tekee työksi. Jaakko Parkkalin kanssa syö. Hotdogia tää, niin ei kovastaan mennyt. Mutta se on hassu ajatella, kun ei sitä niinku... Niin, se on tosi hassu ajatella. Koska silloin, kun me oltiin Chicagossa, sun lapset on niin pieni, niin. Että ne ei ymmärtänyt vielä julkkiksia tai YouTubea niin. Tai silleen niinku eläviä hahmoja tavallaan. Niin se elämä menee. No niin, se menee kyllä. Okei, hodari oli hyvä. Oli, ja siis kun meillä on näin paljon, mä menin esimerkiksi loppuun. Mä täysin, että eihän tässä kanssa ihan niinku tuhoa näitä täysin. Tosi hyvä. Joo, mä haluaisin nyt seuraavaksi tämmösen kuin takiitto. Mä en meinaa tiedä, mitä tuolla on sisällä. Ja. Tää niinku näyttää vaan semmoiselta, että tässä on niinku kaikki, mitä mä rakastan. Tortilla, mikä on täytetty ja fritattu valmiiksi. Otatko sä tulisen? Onko se tulinen? Mä luulen, että tää on tulinen. Sulla on omassa. Okei, mä otan tulisen todellakin. Mä en edes lähde tähän näin hakemaan mitään. Nippi-ylläreitä. Mut tämähän on kahdella haukulla systeemi. Tää on semmonen, että mä ottaisin näitä ehkä 10, jos mä menisin piknikille. Joo. Ja litran maito tähän. Tää on oikein pikkusuolainen. Tää on hyvä. Joo. Juustonen.
Ja kiva, että se on potkuu. Joo. Jopa mulle, joka on niinku tiedätkö, Suomen kovin tulisen ruoan. Kyllä, just näin. Niin, tästä ei kyllä jää valitettavasti lapsenlapsille kerrotaan, koska tää meni nyt niinku... Mut sä et ollut millään videoa, sä et testannut mitään näitä tulisia sipsejä tai tulista. Tiedätkö, kun jengi syö nykyään niitä tikkareita, mitkä on tulisia? Mä oon tehty sitä tulikasteohjelmaa, missä me ollaan maistettu erilaisia tulisia soosseja. Siihen sä voisit kerran tulla munkaan. Voin tulla, joo. Ja ne viimeisethän siinä on oikeasti tulisia. No on jo niinku 2-3 miljoonaa skoville. Joo. Da bomb on meille semmonen, että siitä lähtee aina tukka päästä. Kyllä tässä tulee vähän Meksikovibaa. Tai silleen, että sä Mannerheimikadulle niinku lähemmäs pääse kyllä. Mun mielestä on kiva, että se on oikeesti sit tulinen. Et kun tässä on kaksi vaihtoehtoa, niin mä ottaisin aina tulisen. Niin mulla jäisi vähän semmonen fiilis, että oliks tää nyt tulinen vai ei. Mut toi äsken oli. Kato. Ihan. Hikikarpalot, niin pukkas otsa. Mut ei, siis mä sanon, siis oli toi niinku tulinen, mut en mä tota kellekään suosittelis niinku supertulisena. No siis silleen, mä en ehkä sulle, tiiätsä, jos sä oot niinku kova tulisen syöjä, mut silleen niinku, jos Elina nyt ei oo niinku niin, tiiätsä niinku... No joo, turha mitään lässytä, mä nyt vaan luulen olevan joku tiiätsä niinku Tiger King, tiiätsä, joka pystyy syödä kaiken, koska mä oon testikeisari. Mä otan takia ton numero 2 testi. Joo. Mulla tulee mieleen tästä Jalapeno Poppers. Mä en tiedä ehkä maailmassa mitään muut niin hyvää kuin Jalapeno Poppersit ja kylmä niinku... Ölvi siihen kylkeen. Joo. Näitä ei ehkä mene ihan kylmentä. Ei, näitä ei oo niinku... Tää on vähän tuhdempi, mut on hyvä. Joo, mun tulee kans mieleen heti niinku olut. Sun tulee kaikista mieleen olut. Mä oon koko ajan miettinyt, että mä katsotaan pissakaappiin. Mut jos me ollaan nyt oltu Meksikossa, niin eikö me nyt vielä jenkkeihin? Ja otetaan oikein tämmönen tota... Pizza slice. Pizza slice, kun tässä tulee vähän mieleen Amerikkaan, niinku tiiätsä, urheilutapahtuma. Ootsä pizzoja maistellut paljon? Aika vähän itse asiassa. Me meinaan jossain kohtaa maisteltiin kaikki eri pakastepizzaa. Mä oon niinku pizzan suuri ystävä. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että tässä on hyvää tunnelmaa. Toi näyttää, onks tossa vähän niinku tota... Onks toi chili, mitä tossa on päällä? Tossa on vähän salamia, jalapenoa ja kaikkea sellaista. Ihanan pehmeä tää niinku... Tää pohja. Sä oot oikees siinä, kun sä puhut maidosta. Mulla tulee niinku koko ajan silleen, että... Jari, missä on se litran maito? Mä pidän siis aina, jos mä herkuttelen, jos mä syön karkkipussia tai mä himaan tilaa pizza, niin mä en ota ikin vettä tai mä en ota limua tai mä en ota Cola Zeroa. Litra rasvaton maito. Aina yhdeltä istumat. Rasvaton maito? Joo, kato, mä en sitä kevyt maitoa pysty. Se on niin kuin... Mä oon aina rasvaton lapsesta asti. Tiesitkö sä, että se rasvaton maito ymmärtääkseni värjätään valkoiseksi? Mitä se meinaa? No se meinaa sitä, että kun sitä on niin paljon tehty kepeämmäksi, niin se ei ole oikeasti niin kuin valkoista. Mut se värjätään valkoiseksi. Mut eihän sulla ole mitään väliä, siitä rasvahan siitä on otettu pois, sehän on pääasia. Joo, joo. Mut siis meinaat sä, että se on niinku veden väristä? Se on vettä. Okei. Okay. Ja sit se on vedetty valkoiseksi? Sitä varten, että se tuntuis maidolta. Okei. Okay. No, en tiedä. Okei. Okay. Tiedätkö, kun maito on mulle pyhä. Mulla esimerkiksi mun mutsi on tehnyt silleen, että kun mä oon, niin kun, mä oon ollut laiha poika, niin kun tota... Se antoi sulle tissiä vielä, kun sä olit 15. No totta kai se. Joo, ja sit tuli palaa tänne. Sit tuli palaa, joo. Mut siis, kato, mä olin tota... Kato, mulla alkaa suihkurusketus lähtee. Tää näyttää tää ihan... Mut sä olet suihkurusketuksessa. Lauantai, joo. Miks? Ootko sä podaa? Ei, kun mun piti mennä siis maanantain esiintyä siis Hanksien kanssa. Siis tuolla tota... Kultsalla. Kato, no kato, meillä oli Esko Erkäisen kanssa veto, että mä nousin Hanksien kanssa lavalla. Me oltiin Eskon kanssa kuukausi viidakos. Ja sit tota, meidän piti esiintyä Lahdessa. Mun piti katsoa entisessä kotikaupungissa nostaa lavalle. Joo. Esko ei päässyt sinne. Ja sit mun piti mennä vielä tota stadiin, mut sit on niitten vika keikka ja pyhä keikka. Joo. Ja sinne ei otettu niin sanotusti fiittaajia, niin se jäi ohi. Mut siis se oli näin lähellä, että musta olisi tullut niinku Hanks. Niin, vielä niinku viimeisellä meträllä. Uuden sukupolven Hanks. Niin, sen takia mä kävin vetää tän niinku setin. Mä tiedän teidän kaveriporukaa, että olette kaikki alkanut yhtäkkiä niinku hirveästi pumppaa rautaa. Mm. Te haluatte olla niinku fitis kunnossa, sehän on hyvä asia. Miksi te ette laita Hanksia niinku pystyyn uudestaan? No... Hanks 2.0. No voitais laittaakin. Meillä on semmosia jätkiä tossa niinku, ketkä niin vois siellä. Niin 2 viikkoa sitten mä valkasin hampaat, siis kun... Mähän on muuttunut Helsinkiin helmikuussa, niin mähän on tämmöisestä, tiiätsä, nuori Jaajo Hollywood-putkessa. Tiiätsä, että siihen kuuluu nää kaikki juuri. Valitettavasti kaikki yökerhot on vaan mennyt konkkaan Helsingissä, että nyt sä et enää pääse vetää Hollywoodiin tää näin. Mut mä tykkään tosta. Sä muutat Helsinkiin, sä otat ruiskurusketukseen, valkaset sun hampaat ja meet Hanksin kanssa keikalle. Totta. Joo. No niin. Okei. Okay. No niin. Faija sytty. Joo, ehdottomasti. American Slider.
tarkoittaa mitä? Se tarkoittaa sitä, että se on tämmönen niinku... vähän niinku tämmönen pikkunen juustokinkkuhamppari. Joo. Täällä on vähän cheddaria ja muuta. Mä oon taas sit sen verran vanhan liiton jätkä, että heti kun mä saan tämmösen messin, mä pystyn syömään lämmintä ruokaa kyllä kahvinkaan. Mä pystyn niinku syömään. No joo, jos se on niinku kädessä ja se on pieni. Et jos mä mietin jotain niinku ärää ja mietin takeawayta, niin siis toi kinkkujuusto, mikä sulla on tossa matkassa, mä voisin kepeästi ottaa tohon kylkeen kahvia ja kävellä ulos. Kylmänä talvisena päivänä. Saan kopin tosta. Joo, no kokeillaan. Pikku tyyny. Meitsillä on kana, sulla on palvi. No tää palvi siis niinku... Mä lähdin niinku eka syömään hampurilaista. Sitten mulla tulikin tämmönen, tiiätsä, että tää on tämmönen kotitekoinen kiva pikku toasti. Just. Siis niinku tiiätsä, että et tuot tulee mieleen niinku lapsuus. Tosi kiva. Onks meillä vielä jotain jäljellä? On, nimittäin legenda nimeltä lihapiirakka. The Meat Pie. Legenda lihapiirakka. No niin. Tarvitseeko lihapiirakka mitään niinku ekstroja? No tarvii, mutta ei liikaa. Siis niin. Sille, että mä heittäisin ehkä yhden nakin, jos mä heitän sinne, tiiätsä, kurkku, mikä se on, reliisi. Yes. Ja sit tota, ehkä pikkasen sinappia, ei ketsuppia, ei liikaa kastikkeita. Mä sanoisin näin, että lihapiirakka lihapiirakkana. Lähetäänkö kokeilemaan? Lähetään, mutta jaa, voidaanko tehdä joku päivä semmonen päivä. Et mä tuun sanomatalolle, mä tuun hakee sut, niin kierretään erilaisia ravintoloita ja sä aina kerrot, mitä tulee mieleen joka ruuasta, niin mä viihdyn se koko päivän siinä messissä, okay. Syön aina silleen, ja nyt, nakkipiila. Mun täytyy sanoa, että mulla tulee lihapiirakas mieleen mun jääkiekkoajat. Mä pelasin kiekko Espoossa, se oli silloin EJK. Joka kerta, kun mä tulin Fajankyrin himaan, pysähdyttiin Töölön torilla, mä söin lihapiirakan kahdelmäkin. Se oli ainoa syy oikeastaan, miksi mä suostuin lähteä treeneihin. Ja se oli varmaan myös ainoa syy, minkä takia musta ei tullut huippu jääkiekkoilija. Yksi yhteen. Mä pelasin jääkiekkoa. Me ollaan muuten pelattu lähtöä. Me ollaan pelattu lähtöä. YouTubessa on video myös. Joo. No nyt mennään. Pakka käsi näin. Plim! Ismo ja Seppo veikkauspöydän ääressä. Pikku sumpit. Hei, sieltä se tärähti. Nyt mä vedän, mulla ei oikeesti pakko. Mulla tulee lihapiirakka ja kahvi. Tää on niinku... Tää on jäähalli. On. Tää on muuten jäähalli. Mulla on ristiriitaiset tunteet. Mä tiedän, että sä kannustat Pelsuun, kun sä oot Lahdesta. Silti mä oon nähnyt sun Jokerien pelipaita päällä. Ei, mulla on Jokereiden taska pohkeen. Se Pelsu ei niinku... Pelsu ei mulle mitään muuta kuin kasvattaa seuraa niinku juniorajoilla. Mä oon ihan niinku... Nyt mä asun vielä Stadissa. Ja mä oon niin Töölön Vesa, kuin mä voin olla. Se oli harmi nyt, kun toi Jokerit ei hirveästi pelaa, niin pystyt sä olemaan IFK-mies. Ja mulla on silleen, että jos mä menen IFK-peleen, mä huomaan. Ja mä niinku, tiedätkö, että IFK tekee maaliin. Mä en pysty taputtaa. Et mä oon vähän semmoinen, mä kiukuttelen siellä katsomassa. Muut brändit on silleen, ei, tiedätkö. Sitten mä niinku, totta kai mä katson lätkää, mutta en mä taputa. No niin. Mä oon kuitenkin vähän semmonen sikamainen Jokerit-mani. Tai se on niin juurtunut, tiedätkö. Se on niin hyvä. Se on niin, se pitää olla. Mä tykkään intohimoisista paikoista. Jos on IFK-fani, niin et sä mene HJK-peliin taputtaa. Mä oon intohimoinen lihapiirakan ystävä. Mun täytyy sanoa, että silloin kun, sit, kun vedetään joskus semmonen, niin kuin, että kuinka paljon pystyt syömään tunnissa ja mä oon mukana. Joo. Niin mä sanoin, että nämä lihapiirakat tulee olemaan semmonen homma, että mä teen uuden Suomen ennätyksen, monta mä voin näitä syödä. Nimittäin mä voisin niin kuin, siis elää tällä. Ei, siis, onko sulla toiveet, mitä mä astan pöytään? Koska ehdottomasti sä tuut vieraaksi. No. Lihistä. Pizza, hampurilaisia, hodareita. Joo. Pasi. Sit mä tuun hakemaan täältä pari jätesäkillistä kamaa. No niin, koko grillimenu heitetty nyt naamari. Ei mennyt ihan kaikkea syöty loppuun asti, mutta siis silleen osa meni niinku jutellessa. Ainakin niinku meikäläisen takiittot meni silleen hops, hops. Ne oli semmosia haukulla tapettavia herkkuja. Oli siis, oli hyvä setti. Ja kyllä siis mun on pakko nostaa ylitse muiden oma suosikki, niin slider. En ole ennen vetänyt ja siis loistava. Niinku näyttää hampurilaiselta, maistuu hyvältä toastilta ja pikku kätenä. Siis mä rakastan kinkkujuusto toasti, yllätys, yllätys. Me ollaan huomattu tässä näin, että mä rakastan näköjään kaikkea, missä on vähän juustoa. Ja se on nähnyt pikkusen grilliä tai jotain muut vastaavaa. Mut joo, siis kyllä mun täytyy sanoa, että toi palvikinkkujuusto, slideri, kahvi kylkee ja tiedäksä, 2 minuutissa ulos. Siis se on semmonen niinku... Se on ammattilaisen valinta. Kyllä. Tekis mieli sanoa, että se olisi pankkiryöstö, mutta maksakaa kassalla. Niin siis toi on semmoinen, toi on sen hyvän päivän rikos. Et tästä lähtien, jos mä ikinä kävelen Närkioski ohi niin, että mä en käy hakemassa näkemiin, niin ihmettelen suuresti. Niin, eikä ole liikaa herkuttelu. Slideristä ei voi niinku huono omatunto. Ja pitää ihmisen syödä. Totta sehän kai on pitää. Fakta homma. Mut hei. Kiitos Jaakko, kun pääsit tänne. Tämä oli mahtava homma. Seuraavaksi otetaan sitten joku syömähaaste niin äijän kanavalla. Kyllä.
Ehdottomasti, sä tuut messi. Joo, ja muistakaa, hei, ottakaa muuten Jaakon kanava kanssa seurata, vaikka äijällä on kyllä niin paljon seuraajia enemmän kuin mulle, että mä veikkaan, että kaikki meidän seuraajat jo seuraa Jaakko. Mutta jos ette seuraa, seuratkaa, siellä on kaikkea ihanaa niin kuin maistelua ja muuta mukavaa. Hei, ei mitään muuta. Kiitos Jaakko. Kommentoikaa tuohon alle, minkä näistä grilliherkuista sinä söisit, jos tulisi tiukka tilanne. Katsotaan, että mitä mieltä kansa on. Me ollaan sliderimiehiä. Se on morjaa. Moi.